Rakastatko viuluasi? Kyllä. Viulusi vihaa sinua. Totta. Eikö olisi parempi suunnata rakkautesi johonkin tärkeämpään? Ei. Minua ei kiinnosta. Se on ainut asia, joka saa minut tuntemaan itseni jonkin arvoiseksi. Sinulla ei ole arvoa. Viina tuo esiin todellisen arvosi. Viina on kuin viulusi. Se vihaa sinua. Miksi sinulla ei ole minkään arvoa? Sinun elämälläsi ei ole sisältöä. Viulusi vihaa sinua. Vihaan kaikkea paitsi viulua. Se on kuin viina. Se saa minut tuntemaan itseni tärkeäksi. Saatana asuu pullossa. Sinun viulusi on saatana. Sinussa asuu lihaa. Ja viina. Nämä asiat ovat kuin kallio ja sade. Viina puhdistaa sieluni saatanasta. Sade puhdistaa kallion liasta. Liika sade saa kallion kulumaan. Liha ja viina. Olenko puhdas? Et. Voitko sinä puhdistaa minua? Vai rakkaus voi puhdistaa sinut? Rakkaus jollainen kalliolla oli sateeseen. Viulun soittaminen puhdistaa. Sinä et voi saada mitään aikaan. Et ole mitään. Sinua ei ole olemassa. Minua ei ole olemassa. On olemassa ainoastaan kallio ja sade. Sinä olet kallio. Minä olen sade. Sinulla ei ole mitään ilman minua. Minua ei ole ilman sinua. Kaikki ongelmat johtuvat sinusta. Kallio rakasti sadetta. Sinä rakastat viulua. Viulua, jota et tarvitse. Minä vihaan sinua. Minä olen sinun ongelmasi. Ja olenpa se ratkaisu ongelmiisi. Turvaudut viuluusi, koska sinulla ei ole muuta. Minä olen viinan aikaansaannut sinussa. Sinä haluat rakastaa minua, mutta et pysty siihen. Häpeät itseäsi. Vihaat itseäsi. Ilman sinua minulla ei olisi ongelmia. Ongelmani katoavat sinun myötä. Rakasta minua. Vihaan sinua enkä tarvitse sinua. Rakasta minua. Vihaan sinua. Rakasta minua. Ajas!